No niin. Me olemme täällä Kuopiossa ja asiana on näin, että täällä Kuopiossa järjestetään AIDSin vastainen hyväntekeväisyyskonsertti. Ja se järjestetään tällä Neulomäessä. Tässä on meillä konsertin järjestäjä. Konsertin nimihän on Puhtaita neuloja lapsille. Tervetuloa, Juhani Kuosmanen. No, kiitos. Mitäs tänään on ollut kovin kaunis päivä, mutta ei tarpeeksi kaunis ilmeisesti, koska ihmiset vain levittävät sitä AIDSia piikkien välityksellä. No, siis mikä ihmisiä vaivaa? No ei varmaan kantsis nussi niitä eläimiä niin paljon. Joo, tosiaan. Mitkäs ne eläimet ovat, jotka eniten sitä tuottavat tätä kyseistä todella vaarallista tautia? Naiset. Niin. Tämä uskomaton. Siis. Niin. Enpäs voi ajatellut aikaisemmin kyseistä asiaa. Minä olen aina pitänyt sitä oravien syynä. Ja sen takia olenkin pyrkinyt välttämään niitä. Ja täytyy sanoa myös, että niin. Ketäs esiintyjä muuten siinä konsertissa on? No, me kutsuttiin sinne vaikka ketä, mutta ei kukaan halunnut tulla. Me saatiin tää paikallinen heavy-bändi sinne, Tarotti. Nekin oli ihan humalassa. Me sitten vietiin niille naisia nussittavaksi, jos nekin sais se AIDSi, niin nekin sais vähän sääliä siitä. Niin, sehän tosiaan kuuluu päivän teemaan. Ja se sopii sillä tavalla hyvin, että jos heilläkin on AIDSi. Kuinka paljon nämä pääsyliput maksavat, jos se ylipäätään järjestetään? No jos sulla on AIDSi, niin sä saat tulla aivan ilmaatteeksi. Mutta muuten pitää sitten maksaa sulle siitä 50. Kyllä. Tämä maailma, missä me tosiaan elämme, on täynnä pahuutta, mutta silti löytyy jotain hyvää, kuten AIDS, joka tappaa kaikki ne... niin siis neuvostoliittolaiset, kommunistit. Täällä oli Ylen Elävä kuollut arkisto. Minä olin Toni Kukkonen ja tässä minulla oli Juhani Kuosmanen. Hyvää kesän jatkoa. Toivottavasti pysytte hengissä, kunnes seuraava vappu tulee. Kokeillaan humata uudestaan. Everyone has AIDS.